luovuttaa paitsi tämän oman vereni, myös AV Yrjänän CMX-yhtiöstä hänen verensä, josta on löytynyt siis näitä teidän käyttämiä aineita. Jos te voisitte vaikka poistaa ne tästä. Koko mun kropasta niitä ei saa pois, eikä mun verestä näin, mutta tästä pienestä näytteestä tämän saatte ihan omaksi käyttöönne. Mä otan tämän ihan mielelläni vastaan. Ja tässä on AV Yrjänän terveisiin kanssa, eli eilen sanoi lehdistilaisuudessamme, että jos joku aine huomataan myrkyksi, niin kuin itse totesitte myöskin, niin eikö sen käyttö olisi luonnollista lopettaa? No, tässä on AV Yrjänä. Nythän on näin, että mikä on myrkky, niin se. Ja tämä on ehkä se tärkeä viesti myös, että huomattavasti polttoaineiden lyijykäyttö poistumisen jälkeen. Samalla tavalla monissa jätetään raaka-ainetta ja sitten orgaanista peroksidia. You could show some willingness here by going to the minister and say, well, Greenpeace, they came to me and asked me to solve the problem. I think the problem is yours. As we discussed earlier, and I said, I think it's much better if you try to approach Mr. Pekkarinen rather than what we do as an individual company. That's not the way how we work. But I think, something maybe on your agenda, maybe you try to do it. Mauri Pekkarinen didn't produce anything to poison my blood. Mauri Pekkarinen produced legislation as part of the key people in Finnish parliament. But isn't it important to change the law now? Couldn't you also agree? To change the law. As I said earlier, chemical industry is doing that, but we are doing that through our chemical industry federation, for example. In case of Finland, Finplus, we work that way. And that's the way how we are. But I thank you once again.